Suomen ikäihmisistä jopa kolmannes kärsii jostain mielenterveyshäiriöistä. Kuitenkin vaikkapa Kelaan kuntoutusterapia saavuttaa vain työikäiset ja opiskelijat, eikä sitä myönnetä yli 67-vuotiaille. Ehkä meillä on myös semmoista asennoitumista jopa ammattilaisilla, että ajatellaan, että vaikkapa masennus jollain lailla kuuluisi vanhuuteen. Tämä helposti aiheuttaa semmoista pessimismiä myös hoidon suhteen, että Pyritään hoitamaan pääasiallisesti mielialan lääkkeillä esimerkiksi masennusta, eikä välttämättä uskota, että terapia auttaisi ikäihmistä. Tutkimusten mukaan kuitenkin terapia on ihan yhtä vaikuttavaa ikäihmisillä kuin nuoremmillakin. Tärkeintä olisi kuitenkin rakentaa sitä mielenterveyden perustaa, eli tavallaan valmentaa ihmisiä pitämään huolta omasta mielenterveydestään ja sitten toisaalta rakentaa sellaista yhteiskuntaa ja sellaista ympäristöä, jossa kaikenikäisillä ja kaikenlaisilla ihmisillä on hyvä olla. Esimerkiksi Vanhustyön keskusliiton koordinoimassa eloisa ikäohjelmassa, jossa on Ympäri Suomea 30 hanketta, niin, niin niissä on kehitetty vaikkapa ryhmätoimintoja, jotka nimenomaan on tarkoitettu ikäihmisten psyykkisen hyvinvoinnin edistämiseen. Mitä varhemmin ongelmat havaitaan, sitä kevyemmillä keinoilla selviydytään, esimerkiksi edullisilla ryhmämuotoisilla palveluilla. 10 prosenttia sote-asiakkaista käyttää noin 74 prosenttia sosiaali- ja terveyspalvelun kokonaiskustannuksista. Tästä 10 prosentista kolmannes on ikäihmisiä. Masentunut ikäihminen käyttää noin 50 prosenttia enemmän perusterveydenhuollon palveluita kuin sellainen ikäihminen, joka ei ole masentunut. Tiedetään tutkimuksista, että tämmöiset lievilläkin häiriöillä on yhtä vakavat seuraamukset kuin vaikeilla mielenterveysongelmilla. Jos me ei tehdä mitään, niin tietenkin kustannukset myös kasvaa se hoito ja ne palvelut ja se kuntoutus pitäisi olla räätälöityä, koska aina räätälöity hoito tulee halvemmaksi sitten loppujen lopuksi, vaikka siihen ehkä joudutaan siinä alkuvaiheessa satsamaan vähän enemmän. Jos esimerkiksi satsataan tämmöiseen ennaltaehkäisevään tai mielenterveyttä edistävään toimintaan, niin sehän tarkoittaa sitä, että ihmiset on psyykkisesti joustavampia, ihmiset kykenee sietämään stressitilanteita paremmin, kykenee elämään sitä itsenäistä elämää kauemmin.